Moikka! Täällä tehdään sienikasvis rullaa, tämmönen aika yksinkertainen ruoka, mutta hyvin ruokaisa. Tehdään ensin tämä pohja. Mulla on täällä 6 kananmunaa. Rikotaan niiden rakenne vähän rikki. Lisätään sitten vähän samantyyppisiä aineita kuin lettutaikinaa. Tää voisi sanoa, että tää on tämmönen vähän niinku munakkaan ja lettutaikinan välimuoto. Lisätään joukkoon maitoa, vehnäjauhoja ja vähän suolaa. Ja tämän jälkeen paistetaan sitten uunissa tommosen uunipelliin, mihin mä oon vuorannut leivin paperilla jo valmiiksi. Laitetaan pohja uuniin, lämpötila on 225 astetta ja semmoinen 30 minuuttia suurin piirtein. Nyt tehdään sitä täytettä, eli ihan tuonne kuumalle pannulle pikkasen öljyä. Lisätään sinne sipulia, siitäkesientä, tosi aromaattinen hyvä sieni ja sitten kuutioitua punaista paprikaa. Maustetaan vähän suolalla ja pippurilla. Ja sen jälkeen sitten yhdistetään vielä tuore juustoa ja raejuustoa, saadaan oikein mehukas hyvä täyte. Pohja on nyt jäähtynyt ja mä laitan sen tähän leivinpaperille näin päin, eli täällä tämä varsinainen paistopinta jää sitten tulevan rullan ulkopinnaksi, koska tämä imee paremmin makuja kuin tämä varsinainen paistopinta, niin käännetään se vähän niin kuin ylösalaisin. Ja levitetään ensin raajuusto ja tämä tuorejuusto seos tähän päälle ja sen jälkeen sitten tuo kasvistäyte ja lopuksi vielä reilusti tuoretta hyvää basilikaa, niin saadaan kaunis vihreä väri siihen täytteen pintaan ja samalla myöskin se basilika antaa totta kai erittäin hyvän maun. Leikataan muutama pala tästä munakasrullasta tuon hyvän salaatin seuraksi. Me nähdään, kun meillä on tämä paistopinta tässä päällä, miten kaunis tästä rullasta tuli. Ja hyvä ruokaisa välipala tai lounalakin sopii oikein hienosti. Huomenna tehdään sitten chilillä ja tomaatilla maustettua loistavaa pastaa. Nähdään silloin. Moi moi!